Tervetuloa ohjelmasarjan Portti toiseen todellisuuteen ensimmäiseen jaksoon. Ja mulla on tänään suuri ilo ja kunnia toivottaa tervetulleeksi henkilö, joka on kokenut jotakin hyvin harvinaista ja epätavallista, nimittäin niin sanotun kuolemanrajakokemuksen. Hän on palannut takaisin sieltä rajan tuolta puolen mukanaan sellaista viisautta, jota harva on päässyt kokemaan ja jakamaan. Ja nyt me päästään kuulemaan hänen tarinansa. Oikein lämpimästi tervetuloa Niilo Guttorm. Kiitoksia. No niin, mitäs Niilo, mitä sun elämään kuuluu, missä päin sä vaikutat? Minä asun Ivalossa ja olen töissä rovaniemeläisessä firmassa, eli IT-firmassa. Tehdään IT-hommia tänne. Me oikeastaan työskentelen tänne Inarin kuntaan ja Utsjoen kuntaan, mutta teen myös muihin kuntiin etänä. Että lähtöisin olen Utsjoelta ja käynyt mutkan Rovaniemellä, asunut 14 vuotta ja nyt asunut 12,5 vuotta täällä Ivalossa, kohta 13 vuotta. Hyvää kuuluu, kiitos. Ihanaa, siis olet siellä tosi kaukana, eli Ivalossa. Kyllä. Yes. No pitäisikö meidän ihan pitemmittä puheitta mennä tähän sun kokemukseen? Mulla on sen verran taustatietoa tässä, että 1986 on tapahtunut tämä sun kokemus ja Saarijärvellä, ymmärsinkö oikein? Saariselällä. Ivalossa Saariselällä. Saariselällä. Miten Kyllä, mä oon ihan väärin kirjoittanut tänne nyt, kuule. Saariselällä, selvä. kyllä. Ja Saariselällä kulma Kurussa. joo. Mä itse asiassa katoin sen videon. Tästä on siis olemassa video, mutta tietenkään me ei saada sitä tässä nyt käyttää. Tekijänoikeusjuttujen vuoksi se olisi ollut tosi hienoa näyttää tässä. Kyllä täytyy sanoa, että itsellä tuli kyllä oikeasti niin kuin kyyneleet silmiin, kun mä näin sen. Eli siinä videossa näytetään, kun Niilo pelastetaan sieltä lumen alta, eli lumivyöry. Ja tämä oli harjoitus. Ymmärsikö mä oikein, että sä oot ollut silloin varusmiehenä? Kyllä, olin Ivalon rajajääkärikomppaniassa. Ivalon rajajääkärikomppanian sissiosastolla olin silloin armeijassa ja me oltiin varusmiehet siellä. Eli sitten piti tehdä semmoinen pelastuspalvelu elokuva. Ja me Ahaa, oltiin niin kuin joo. mukana siinä, niin kuin, siinä elokuvan teossa niin kuin, tavallaan semmoisena avustajina. Ja näyttelit uhria, mutta sitten siitä tulikin totista totta ja olit 2,5 tuntia siellä lumen alla. Ja kerro ihan omin sanoin koko tapahtuma, mitä siinä oikein tapahtui. No itse asiassa mä lähden kertomaan siitä, kun me oltiin tuosta rajalta lähdössä ja siinä oli jo kummallisuuksia siinä mielessä, että me mentiin siihen pihalle järjestäytymään ja kapteeni sitten siinä ilmoittaa sitten, että mennään tuonne Saariselälle ja sitten hiihetään sinne tai ollaan Kelekan hinauksessa osittain siellä niin kuin kulmakurulle niin kuin siihen elokuvan tekoon. Ja, Ja sitten tehdään niitä maalisäkkejä, hauataan sinne lumeen sekkaan ja niitä sitten sieltä kaivetaan tai etsitään ja löydetään. Ja yksi sitten, eli meidät niin kuin tavallaan piti maskeerata siinä. Ja sitten yksi on, joka pääsee sitten helikopterilla takaisin sieltä, kun löytyy. Ja mä ajattelin mielessäni, että me on koko tämän armeijaurani, mitä on ollut siellä palvellut, niin en ole kertaakaan niin helpolla päässyt, että pääsin helikopterilla takaisin. Niin siinä mielessä oli lähellä, ettei tuotu jalateellä, mutta kuitenkin niin justi. pääsin helikopterin kyydillä, vaikka en tiedä asiasta yhtään mitään. Justi, joo, aikamoista. Aikamoista. Eli miten sitten, kun huomasitko sä, että sieltä alkaa joku lumivyöry tulemaan vai kävikö se kaikki ihan silleen, että tajusitko sä siinä, että nyt tapahtuu jotain?
No siinä kävi itse asiassa silleen, meille annettiin, meidän piti jättää niin kuin, meillähän oli rynnäkkökivääri se meidän morsian, joka kulki aina joka paikassa. Ja reppu. Yksi jäi vartioon sitten näitä, jätettiin sinne kurun päälle ja lähdettiin sitten, piti ottaa semmoinen säkki olalle ja lähteä hiihtämään sinne kurua pitkin alas. Ja osa oli siellä kurun päällä tekemässä panoskuoppia, että ne räjäyttää sen vyöryn liikkeelle sitten siitä. Ja me lähdettiin, aamullahan me lähdettiin täältä tietenkin, olisiko se ollut joskus 7:30 aikaa varmaan Ivalon rajakomppaniasta. Ja sitten perillä oltiin, mä muistan sen, että 10 aikaan me lähdettiin hiihtämään sitä kurua alaspäin. Ja siinä kun hiihin, mulla oli säkki olalla ja niin oli monella muullakin siinä. Mä muistan, että monentena alkupäässä me kuitenkin olin siinä ryhmässä. Niin yhtäkkiä alkoi niin kuin jyrinä kuulumaan ja saman tien niin kuin lähti vyöry liikkeelle. Ja en mä kerennyt mitään, kun se lähti mun suksien välistä. Niin kun hiihin sitä, niin tavallaan se halkesi siitä suksien välistä, niin se tempasi sinne alle. Se tapahtui niin Ah, nopeasti, että me en kerennyt reagoimaan ollenkaan mitenkään. Mä olin yhtäkkiä siellä lumimassojen alla. Ja mä en tiennyt yhtään, että mihin me olin liukunut tai mitä oli tapahtunut siinä, mutta kun sen tunsi, että oli kova puristus vain ympärillä joka puolella. Ja ää, tietenkin ei ollut pimeä, muutenhan me olisin hätääntynyt, jos siinä olisi pimeys laskeutunut. Lumi antoi kuitenkin sen verran valoa sinne, että oli niin kuin kuitenkin valoa. Ja kun lumi on korvia vasten ihan tiukasti, niin ne äänetkin kuuluu tosi hyvin siitä pinnalta. Eli mä ajattelin, että mä oon vaan niin kuin vähän vain hautautunut sinne. Et ne löytää varmaan aika nopeasti kun yritin huutaa, mutta okei. ei pystynyt, kun alkoi happi loppumaan. Ja mulla jäi niin kuin tämä vasen käsi jäi tähän nenän eteen. Mä yritin sillä liikuttaa vähän sitä lunta pois, mutta ei se liikkunut mihinkään. Se oli niin tiiviisti pakkautunut siihen. Ja semmoinen muistikuva vielä jäi mulle, että se minkä mie niin kuin viimeksi osasin siinä hahmottaa, että säästelen happea, että selviän siihen saakka, että ne löytää nopeasti minut ylös. Sitten me saatoin nähdä jotakin. Mä mietin monta kertaa, että me näin jotakin semmoista kummallista, näinkö me jotain ristiä tai tämmöistä. En ole ihan varma, mutta tämä on mulle jäänyt semmoisena, mitä tuossa on miettinyt. Jotain semmoista me näin ennen kuin me olin niin kuin simahtanut. Joo, hurjan kuulosta. Ei, sulla oli sitten semmoinen, että tavallaan just se, että säästän happea, kun itse voisi kuvitella samassa tilanteessa, jos olisin, niin varmaan olisin panikoinut ihan täysin siinä, mutta se on, No joo, jos olisi ymmärtänyt sen tilanteen, että mikä on tilanne, olisi voinut olla toinen, että olisi repinyt itsensä hajalle siinä. Ja mm, sitten ei olisikaan ollut. Ja siinä oli vielä jotenkin kummallista silleen, että mä vaistosin toisaalta sen aamunlähön, niin mä olin laittanut semmoisen fliisikerraston päälle, vaikka ei ollut kauhean kova pakkanenkaan. Jotain kummallista oli tapahtunut siinä. Et okei. en yleensä pukenut niitä päälle. Se oli poikkeus, että silloin olin pukenut sen päälle. Eli sulla oli varmasti joku etiäinen sitten. Joo, mä nukuin sen yönkin, mä nukuin kauhean huonosti, tosi huonosti. Et mä heräilin ja olin jotenkin levoton ja mä olin jotenkin, en tiedä mikä siinä oli. Mä vaistosin jotenkin. Okei, joo. Ja mun edesmennyt äiti oli niin kuin, sitten oli varmaan kulunut muutamia viikkoja aikaa, niin se sanoi mulle, että ole varovainen sitten, että hän on nähnyt jotain semmoista, että hän pelkää sinun puolesta. Ja Norjan puolella sitten tapahtui lumivyöry, jossa varusmiehiä menehtyi ja osa selvisi ja näin poispäin. Niin sitten mulle äiti sanoi, että olikohan se sittenkin, niin kuin, viittaskohan se sittenkin siihen tapahtumaan, että kun se oli niin kauhea tapahtuma, niin sitten se tapahtui mulle. Niin justi. Kylmät väreet meni ihan kyllä. Joo, No joo, mullakin itsellä tulee silleen, että itsekin herkistelee, kun kertoo tämän.
Mm. Ei se ole semmoinen niin kuin, ää, se jotenkin niin kuin kylmää varsinkin katsoa sitä videon pätkääkin, mitä on näytetty. Mulla on niin monta niitä videoita. Okei, niin joo, tietenkin siellä on ollut sitten vielä Mm. kaiken lisäksi ammattikuvaajat paikalla. Että. Joo, siellähän oli porukkaa, lehdistöä oli paikalla ja sitten oli lääkäri oli paikalla, sairaanhoitajia oli paikalla, ö, televisiosta oli paikalla. Sitten se oli vähän isompi tapahtuma ja sitten tulikin totta. Mm. Ja se oikeastaan kun se vyöry tapahtui, ö, ei kukaan, ne oli vaan kysynyt, että onko kaikki paikalla. Ei ollut niin kuin nimenhuutoa pidetty ollenkaan ja jatkuvat harjoituksia ja ei kukaan tiennyt, että mä olin siellä lumen alla. Oho. Jatkuvat harjoituksia ja olivat lopettelemassa niitä harjoituksia, niin pelastuslaitoksen miehet vielä jatkoivat sondeilla. Siihen aikaan haettiin semmoisilla sondeilla. Oliko ne jotain alumiinikeppejä, semmoisia pitkillä kepeillä, että missä kohti tuntuu joku sitten ne niin kuin sattui osumaan minun kohdalla, vaikka ne oli jo sanonut, että nyt lopetetaan harjoitus. Ne ei kuitenkaan lopettanut. Että tässäkin kummallisuus, että ne niin kuin vielä jatko. Ja sitten, että täällä on vielä yksi maalisäkki. Alkoi kaivamaan sitä lunta sitten pois. Ja kuulivat niin kuin korinaa siellä, että ihminen kun vetää viimeisiä, siinähän kuuluu korinaa. Niin että onpa hyvin tehty, että ne on laitettu joku tämmöinen mankka piilotettu. Kaivoivat, sitten tuli lakki esiin, nostivat sen lakin ja sitten, että no siellähän onkin oikea uhuri. Aika hurjaa. Sitten tuli kiire. Joo. Miten siinä, onko silleen niin kuin täysin filmi poikki siinä kohtaa, kun muistat viimetteeksi sen, että pitää säästellä sitä happea, vai tuliko siinä sitten jotakin, näitkö jotakin, menitkö johonkin ihanaan paikkaan tai jotakin? En vielä siinä vaiheessa. Ja tämä onkin justiin mistä mä sanonkin tuossa, että mä monta kertaa nyt miettinyt, että jotain kummallista mä näin siinä. Mä tuossa, mitä ollaan keskusteltukin, mä en ole uskaltanut kertoa, kun mä en tiedä, että mitä mä näin siinä. Mutta jotain tämmöistä mä oon viime aikoina miettinyt, että siinä oli jotakin, mutta kun en muista tarkkaan, että mitä siinä mä näin. Ja sitten minut oli sieltä kaivettu ylös, olivat sitten peitellyt moottorikelkan rekeen ja kuljettanut sinne helikopteriin. Ja helikopteri oli sitten tuonut tuohon, tai niin kuin lähtenyt tuomaan, niin jossain vaiheessa muistan sen, että minä kävin hereillä, ja ainut, minkä minä tunsin, oli pää. Mitään muuta ruumista en tuntenut. Joo. Ja tuohon, mä en muista, mulla on se epikriisikin tuolla tallella, että se joskus, olisiko ollut yhden maissa, tai vähän yli yhden oli tuotu, ja juttelin lääkärin kanssa, joka oli ollut silloin paikalla, niin kun kysyin, että kauanko sitten meni suurin piirtein, että kun minut oli nostettu, kauanko meni, kun tuotiin tuohon terveyskeskukseen, sanoin, että ei siinä helikopterilla mennyt kauan, että korkeintaan siitä, kun ne nosti, että olisiko ollut 15-20 minuuttia, että me olin jo täällä sitten. Joo. Ja ne oli sitten mitannut ruumiin lämmön, niin se oli ollut 32 niin kuin peräsuolesta. Mm-hmm. Ja ei mitään niin kuin hajua siinä, mutta sitten siinä kohti, kun mä olin jossakin, kun ne oli vaatteita vissiin irrottanut, oliko ne leikannut vai mitä, kun ne oli riekaleina, mitä me sitten, niin siinä kohti mä olin vissiin jossakin niin kuin, tälleen niin kuin noussut pinnalle sieltä syvästä tilanteesta. Noussut pinnalle, että mä yritin ponnistaa sieltä pois sieltä tilasta, että mä kuulin ääniä ympärillä, näin valoja, mutta mä en päässyt pois sieltä. En kuullut niitä keskusteluja, en muista niitä keskusteluja, että mitä siinä oli, että ei mitään semmoista jäänyt. Kuulin vaan niin kuin hälinää ja tällaista. Ja sen jälkeen vasta niin kuin
minä lähdin tekemään sitä kuolemaa. Eli lähdin matkaamaan sitten. Et jonkun aikaa ei ole mitään niin kuin havaintoja sitten, että kauanko aikaa minä olen siinä ollut siinä tilassa siellä, kun tuotu, että missä vaiheessa minä olen lähtenyt sitten niin kuin matkaamaan kohti kuolemaa. Okei. No Mm. niin. Mä ajattelin, että se olisi tullut siellä, joku sä oot ollut siellä lumen alla, mutta tämä onkin nyt varsin mielenkiintoista. Eli mitä sitten tapahtuu? Mm. No sitten tapahtui sille, että sittenpä mä lähdinkin tästä ruumiista matkaamaan kohti kuolemaa. Mä olin, mä olin jossakin niin hyvässä paikassa, että ei, siis ei niin kuin näin ihminen osaa kuvitella sitä. Ei pysty sanoin kertomaan, ei löydy sanoja kertomaan, että mikä se paikka on. Mm. Et se on jotenkin niin erikoinen, hyvä, kaikin puolin turvallinen. Ö, Joku on kysynyt minulta, että miten sä niin kuin tunsit itsesi siellä. Mä en tuntenut siellä itteni silleen, niin kuin, että tavallaan se fyysinen ruumis oli pois, mutta mun henki matkasi. Joo, Eli mä olin niin kuin henkenä siellä. olit henkenä, energiana Mm, siellä. energiana, kyllä. Joo, kyllä. Muistatko niin kuin silleen jotain näkymiä vai oliko ihan pimeätä vai? Öö, En tarkkaan muista sitä, sitten on niin pitkä aika ja se kuitenkin on semmoinen, en mä tiedä sille, että oliko siellä pimeää tai jotain tämmöistä, mutta sen tiedän, että se oli niin erikoinen paikka, mihin mä lähdin menemään. Ja me koko ajan matkasin. Mm. Niin, että se ei tavallaan ollut, se oli liikettä koko ajan, että sä et ollut Se niin kuin oli liikettä. Mä paikallaan. olin johonkin menossa ja semmoisessa hyvässä paikassa, että ettei niin kuin, Joo. Se on, monet sanoo sitä, että kun on jutellut ihmisten kanssa, kenellä on tämä kuolemanrajakokemus, niin jotkut sanoo, että siellä on sellaisia värejä, mitä ei pysty ihmiset kuvailemaan. Ja, joo, jotain tämän tyyppistä minäkin olen niin kuin miettinyt, mutta kun en ole ihan varma niistä, kun mm, siis niin kuin mä sanoin, että sanat ei riitä kertomaan. Ei mm, pysty kertomaan täällä, niin kuin, kun me ei löydetä tästä maailmasta semmoisia asioita, millä sen niin, kuvailisi. joo, mutta tärkeinhän siinä on se tunne tietenkin. Tunne, joo, kyllä, Joo, että monilta on kuullut sitä, että he on sanonut niin kuin, että kaikki, mitä täällä maan päällä tapahtuu, on niin mitätöntä ja pientä tavallaan niin kuin sen rauhan rinnalla, mikä siellä niin kuin on. kyllä, Joo, kyllä. Tämä on totta. Se oli siinä tavallaan niin kuin vapautu. niin, kyllä. Aivan kyllä niin kuin uskomatonta, niin kuin, tai uskomatonta, mutta siis mä oon ihan kyllä niin kuin täysillä mukana näissä hommissa ja tiedän, että nämä ihmiset, ketkä puhuu tästä, niin ihan varmasti he on niin kuin kokeneet sen toisen puolen kosketuksen. Kyllä. Joo, Ja sitten kun minut tavallaan niin kuin vettiin takaisin tähän ruumiiseen, joo. mihin minä en olisi halunnut enää tulla, niin se on jotenkin aivan järkyttävä se paluu. Joo, monet on sanonut sitä, että ei haluaisi enää tulla sieltä takaisin, kun sinne kerran pääsi. Joo, hoitajat oli siinä ympärillä ja ne laittoi minut puoliistuvaan asentoon ja läpsivät, läpsivät poskille, että et saa vaipua ja pyysivät juomaan haaleita teetä ja sen muistan, että antakaa minun kuolla pois, minä en halua tulla Mm. tänne. Niin, voi ei. Voi että, toi on kyllä niin kuin jännä. Jännä kuulla, kun monesti sanotaan, että ihmisellä tai monillakin ihmisillä on kuoleman pelko, niin sitten se kaikki, mitä mä oon kuullut näistä henkilöistä, niin he on lähes kaikki poikkeuksetta sanonut, että ei olisi halunnut tulla takaisin. Joo, kyllä. Mullakin oli kuolemanpelko ennen sitä.
Joo, Eli mä pelkäsin kuolemaa. Minusta se tuntuu aivan järkyttävältä, kun ihmisiä kuolee, että se on ihan kauhea asia se kuolema. joo. Sen jälkeen mun niin kuin, tilanne muuttui silleen, että mä en niin kuin, pelkää kuolemaa. Mm, Että, kun on ihmiset lähestykin siirtynyt toiseen puoleen, mulla se ei ole niin kauhean suru. Mä tiedän, että he pääsevät vapauteen. Eli se tavallaan niin kuin, he on niin kuin, eri olomuodossa, he on henkenä tuolla joo. Ja henkenä myöskin meidän lähellä silloin, kun me halutaan. joo, kyllä. Joo. Ja joo, Joo, se onkin mielenkiintoista. Mulla oli tässä muutama kysymys juurikin tästä sitten elämästä tämän kokemuksen jälkeen, että miten sun elämä on muuttunut sitten sen kokemuksen jälkeen, muuten kuin että se kuoleman pelko on poistunut. ehkä semmoinen henkisyys on lisääntynyt enenevässä määrin, eli tunnen, koen, näen myös unia, tapahtumia, kaikkea semmoista on tullut sitten pikkuhiljaa lisää ja lisää, mitä vanhemmaksi tullut, niin enemmän Mm, havaitsen ympärillä. kyllä. Ja varmaan semmoinen niin sanottu kiitollisuuden kokeminen varmaan on ihan eri luokkaa kuin ennen tätä. Kyllä, kyllä. Joo. Tarkoititko, että näissä, että näet ja koet, niin näet ilmeisesti ennen unia tai tämmöisiä? Kyllä, Joo. kyllä näen paljonkin ennen unia, ja ne kyllä pitää paikkansa, että jotkut unet, mitkä minä näen, niin ne saattaa tapahtua niin kuin vaikka samana päivänä, tai sitten ne saattaa tapahtua samana viikkona, kuukautena, vuotena, tai sitten ne saattaa olla niin kuin kauempana tuolla, että ne saattaa jopa 10 vuoden päästä tai lähempänä 10 vuoden päästä tapahtua. Että on paljon nähnyt semmoisia unia, mitkä on tapahtunut niin kuin vuosien päästä. Joo. Ja varmaan niin kuin äh, ne, jotka minun sisaruksistakin on, niin ne pelkää paljon sitä, että kun mä tiedän asioita, niin ne pelkää hirveästi. Ne tekee hyökkäyksen heti, jos minä niin kuin kerron jotakin Mm. että mä oon nähnyt tämmöistä ja tämmöistä, niin ne sitten tahtoo tulla niin kuin, ne tavallaan pelkää minua Mm. sille. Niin. No Mm. sitten jos ihmisellä on semmoinen joku henkimaailman pelko, niin kyllähän ne varmasti ajattelee sitten, että mikä. Mutta mun mielestä se on Joo, ihana asia kyllä. Ja itsekin joo, näen jonkun verran ennen unia. Tota, Mutta toi on mun mielestä tosi hieno asia, että se henkisyys on lisääntynyt sen kokemuksen jälkeen sitten. Minkälainen uskomus sulla oli kuolemasta ennen tätä kokemusta? no voi sanoa, että mä aina kauhistelin sitä ja pelkäsin sille, että se sattuu. Se Joo. kuolema oli jotakin aivan järkyttävää, että se sattuu ja kun ei tiedä, mitä siellä toisella puolella on. Semmoinen epätietoisuus oli ja tämmöinen, että ei ollut varma. Joo. Mä kanssa olen itse asiassa ennen kuin olen tähän henkisyyteen lähtenyt mukaan, niin pelännyt sitä, että se kuolema sattuu nimenomaan, että se sattuu jotenkin niin paljon, että Joo, sitä minäkin olen ajatellut. Mutta sitten toisaalta sehän sattuu ihmisellä on tietty kipuraja, mihin asti se sattuu, ja sen jälkeen se ei tunne enää mitään. Et mm, meillähän on joku tietty raja tietenkin, että joku sydäninfarkti tulee tai joku tämmöinen veritulppa, niin sehän voi niin kuin sattua aivan mielettömästi. mm. Joo, ja sitten toisaalta joiltakin ihmisiltä on kuullut myös niinku semmoista, että tavallaan semmoista niin sanottua tuskallista kuolemaa ei ole, että se sielu poistuu siitä ruumiista ennen kuin se tapahtuu se kaikki. Kyllä, Semmoinen niinku ääretön tuska. joo, kyllä. Eli kun ihminen on vielä siinä vaiheessa, että ei ole vielä lähtenyt täältä pois, niin voi olla
voi olla niitä tiloja niin kuin itselläkin, että oli semmoinen tila, että oli niin kuin syvemmin ei tiennyt mistään mitään ja sitten oli taas niin kuin pinnalla tavallaan siinä vaiheessa, että ei pääse niin kuin, ei pysty avaamaan silmiä eikä juttelemaan eikä mitään, mutta ei tunne myöskään kipua, mutta kuulee ympärillä ääniä. Eli se on niin kuin se tila on niin kuin semmoinen, että sä niin kuin kuulet ja oikeastaan valoja näkee, mutta ei mitään muuta. Niin tämmöisiä tilanteita on varmaan niin kuin ihmisillä, jotka joutuu onnettomuuteen ja tajuttomuuteen ja sitä kautta lähtevät pois. Että se tavallaan niin kuin, ei siellä ole enää kipua, ei se tunne enää kipua siinä vaiheessa. Ei hänellä ole mitään kipua, Joo. tuskaa. Ja tuossa mm, 20, lokakuussa 22 kuoli mun hyvä ystävä tuolta Tampereelta. Ja juteltiin vielä sinne, se oli varmaan tiistai-päivä, tiistai-ilta, kun me juteltiin vielä puhelimessa hän oli jo silleen, että älä enää lähde häntä katsomaan, kun koko ajan lyheni se aika, kun mitä oli annettu hänelle niitä niin kuin lääkärit, että kuinka pitkään on. Niin sano vain sitä, että älä enää lähde häntä katsomaan, että ja hyvin niin kuin väsyneenä sinä puhu. Sitten me sovittiin siinä, että kun sä kuolet, jos et pysty, niin onko mahdollista, että sä teet jotakin, ilmestyt mulle tai jotenkin sille ilmoitat itsestäsi jotakin. Ja sanoi, että joo, kyllä se sopii. Että hän tekee vielä sulle jekun sitten, kun sä oot Mm. kalassa niin hän tekee sulle jekun. Ja sitten hän kuoli. Ja hänen vaimolta tuli viesti että nyt on nukkunut pois. Ja me mentiin saunaan sitten mä rukaan yleensä käydä ulkona, kun käy saunassa, niin mä tykkään ulkona käydä kylmässä. Mm. Mä katsoin, että komeat revontulet niin kuin tuolla taivaalla, että käympä hakkeen kamera ja alan kuvaamaan niitä. Kuvasin niitä revontulia ja tulin lämmittelemään sitten sisälle ja että menenpä uudestaan sitten sinne ulos ja entistä kirkkaampana. Ja sitten me kuvasin niitä revontulia. Ne tuli aivan lähelle. Meillä on talo korkealla ja tavallaan niin kuin männynlatva on tuossa ihan rinteen reunalla. Ja sitten ää, se niin kuin tuli ihan siihen latvan korkeudelle, tuli ne revontuleet ja kuvasin. En mä heti tajunnut siinä kuvaatessa, mutta muakin alkoi hirvittämään, kun ne oli niin lähellä ne revontuleet. Ja sitten mä aloin katsomaan niitä niin kuin puhelimesta niitä kuvia tietokoneelta, niin siellä oli jännä juttu, että hän oli ilmestynyt tavallaan niin kuin, ää, saankohan mä sen kuvan sulle tästä näkyviin? Otapa, saanko mä Joo, sen millään tässä voin näkyy? sitten myös vielä editoimalla. Joo, joo. Niin tuossa hänen niin kuin kasvot näkyy ja Oi, niin onkin. Herranen aika. Siinä keskellä on kasvot. Onko hän just niin, ton näköinen? oli jo. Lähetä mulle toi kuva, niin laitetaan se vielä isona sitten tähän, jos sopii. Joo. Niin. Sopii vallan mainiosti. Wow, onpa hieno. Eikä siinä vielä kaikki. Me mentiin sitten lasten kanssa silloin keväällä, kun alkoi kalastuskausi, niin mentiin tuonne Juutualle. Ja hän oli luvannut tehdä sitten, kun mä menen kalaan, että hän tekee heti mulle jeku. Mm. Ja niinhän se kävi, hän teki jekun sitten. Okei. Me oltiin harria pyytämässä, niin otti iso hauki ja kieto siiman niin kuin pään ympäri silleen, että ei se saanut suutakaan auki.
Aha. Ja me taisteltiin sen kanssa kauan aikaa. Se oli ihan kietonut itseensä ympäri ja rikko meidän vieheen Mhm. ja saatiin me Okei. lopulta se ylös, mutta se oli iso ja me sitten tuli heti mieleen, että no niin, No nyt, niin, nyt, niin nyt siinä. kaveri teki sen jekun. Niinpä, sulla on aikamoinen rivistö siellä taustalla noita uistimia. Ilmeisesti tykkäät aika paljonkin kalastella. Ai siellä on toinenkin. Aa, On joo. Ei okei. tuossa, kun nuo on semmoisia, mitkä ei ole käytössä. Tuolla on lisää sitten tuolla kaapeissa. Aivan, niin justiin. Kalamies, kalamies. Ja sitten tosiaan näihin uniin, mitä tulee sitten. Itse asiassa tuossa 2017 Norjassahan tapahtuu paljon sille, että ne niin kun harrastaa näitä lumivyöryjuttuja, että kun lunta tulee, niin moottorikelkoilla sitten rälläävät semmoisissa paikoissa, missä on niin kuin kinostunutta lunta ja saavat aikaan vyöryjä ja tämmöisiä. Ja sitten ne haastatteli minua, ja se oli oikein pitkä se haastattelu. Ne soitti niin kuin edellisenä päivänä mulle, että sopisiko tämmöinen haastattelu. No kyllä se sopii, se piti jo sille päivälle. Sitten ne siirsi seuraavalle päivälle. Eikä siinä mitään, mutta kun menin illalla nukkumaan, niin minä yöllä elin sen lumivyörytapahtuman uudestaan. Mä kävin sen läpi, mutta mä en ollut siinä hautaantuneena silleen, mä olin sen lumen päällä. Okei. Ja sitten minä heräsin, ja mulla oli niin kylmä, vaikka mä olin peiton alla ja huone oli lämmin. Siis en tajunnut sitä ruumiin lämpötilaa mitata, mutta mulla oli niin kylmä, että mä joudun vetämään kelkkahaalarin päälle ja meneen peiton alle. Oho. Onkohan se ollut jotain tämmöistä astraalimatkailua sitten? Että sä En oot tiedä, tavallaan mennyt siihen tilanteeseen uudestaan niin kuin jälkeenpäin. i- joo, kyllä. Onpa erikoista. Joo, mä olin itekin hämmästyn siitä, että mä niin kuin elin sen, mä näin kaikki siinä, mutta mä en jäänyt sinne alle, vaan mä olin siinä päällä. Niin, että sä katoit tavallaan niin kuin ulkopuolelta sitä. Niin, niin, sitä. Joo, onpa mielenkiintoista. Se voi ihan hyvin olla joku tämmöinen niin sanottu astraalimatkailu tai että sä oot niin kuin jollain tapaa käynyt siellä niin kuin menneisyydessä ja ollut itsenäsi kattonut ulkopuolelta sitä. Niin kuin. Kyllähän meille kummallisia tapahtuu unissammekin tämmöisiä asioita. kyllä, Joo. kyllä. Mutta tämä oli yksi merkki siitä, minkä me kerroin justiin tästä, että kun juteltiin tosiaan kaverin kanssa sitten, että antaa merkin ja Mm, tälleen niin kuin ilmestyy, niin se on niin jotenkin hämmästyttävää, että mä olin itsekin yllättynyt, että niin. vitsi, kyllä sieltä vaan tuli vastaus. Mm, Kaikkihan ei ymmärrä näitä, niin kuin niin. mullakin on paljon semmoisia, että ne niin kuin mitätöi näitä juttuja. Mutta kyllä Joo, se, sama. mut, mulla on niin paljon kokemusta niistä. Ja sitten täytyy, mikähän mulla tuossa joku ajatuskatkos tuli nyt. No mä kerron semmoisen unen, mikä tapahtui sitten, kun äiti kuoli, niin mä näin jouluna, se oli 2013. Me oltiin pohjoisen mökillä, oltiin nukkumassa, se oli joulun pyhät oli silloin. Ja mä näin unta, että me oltiin Karikasniemen kappelissa, istuttiin ja laulettiin jotakin hautajaisvirttä. Oltiin niin kuin jossakin hautajaisissa siellä, laulettiin hautajaisvirsiä. Ja mä vielä siinä, niin kuin mä sitten aamulla, tai se jatkui niin moneen kertaan, kun me heräsin ja nukuin, se jatkuvaan se uni siinä. Samasta kohtaa aina. Niin samasta kohtaa aina jatkuu, että me oltiin siellä ja laulettiin niitä. Ja sitten meni jonkun aikaa siitä, mä en nyt tarkalleen muista, kun mä en ole kirjannut niitä ylös, aina pitäisi laittaa niitä kuinka kauan sitten meni aikaa, mitä seuraavaksi tapahtui, niin yhtenä yönä minä näin sitten unta, että mä olin taas niin kuin pohjoisen mökillä. Sitten minä näin, kun ruumisauto tuli siihen äitin talon niin kuin pohjoispäähän ajoi siihen. Ja se oli kauan aikaa siinä seiso. Mm. Mä olin ihan ihmeissä. Me kerkesin herätä, herkää hereillä, ja kun nukuin, se jatkui taas. Se oli se ruumisauto siinä.
Taas minä heräsin. Niin sitten se ruumisauto oli silleen, että mun isäpuoli oli sitten lähdössä ja siinä joku sanoi, että se lähtee hakemaan mummia Utsjoelta. Ja mä jäin miettimään, että miten tämä voi olla mahdollista, että nämä menee niin kuin ristiin sitten nämä jutut, että kun mä oon nähnyt Karikasniemen ja sitten Utsjoen. Ja äiti kuoli sitten maaliskuussa 2014 ja sehän teki pitkän matkan sen kuoleman kanssa. Eli sehän eli melkein 2 viikkoa vielä, kun se sai sen sydänkohtauksen täällä ja sitä elvytettiin sitten täällä Ivalossa ja sitten siirrettiin Rovaniemelle teholle ja se lääkäri, joka elvytti, niin se vielä, tunsin hyvin hänet. Hän oli erittäin pätevä, niin kuin yleensä lääkärit on. Niin sanoi, että hän ei ole varma, että kestääkö äiti sydän sitten tuonne Rovaniemelle ambulanssissa, mutta ei ole muutakaan vaihtoehtoa, kun keli on huono, että ei voi helikopterilla vihjää. Mm. Ja sehän kesti sitten, ja sehän tosiaan sen melkein pari viikkoa siinä matkusti. Mä olin sitten siellä Rovaniemelläkin mukana ja kävin juttelemassa, ja oli erilaisia juttuja, mistä puhuttiin. Äiti oli hirveän henkinen. Hän aina, niin kuin, meillä oli semmoinen henkinen yhteys, joka ei ole päättynyt vieläkään hänen kuoleman jälkeen. Mm. Hän keskusteli aina. Meillä oli semmoinen niin kuin tavallaan se matka, mitä me tehtiin silloin, kun hän eli, niin mä kerron aina, mitä unta mä olin nähnyt. Ja hän oli sitten mukana siinä, hän tiesi aina, niin kuin mitä mä tarkoitan. Meillä oli semmoinen niin kuin jotenkin käsittämätön se henkinen yhteys, joka tosiaan jatkuu edelleenkin, mutta mitä me on sisarellekin sanonut joskus, mitä me on nähnyt, niin se on hänestä se makaa siellä tuolla Outakosken hautausmaalla. Hän ei niin kuin tajua näitä, että mitä tällä niin kuin tapahtuu. Mm. Joo, niin. Se on yllättävän monella ihmisellä on semmoinen mielikuva, että sitä tosiaan maataan siellä arkussa vaan sitten, kun niin kuin kuollaan. Että, Joo, kerkesitkö, kyllä. kerkesitkö juttelee äitis kanssa, oliko hän yhtään siinä tajuissaan sitten? Oli joo, kyllä. Okei, eli hän Kyllä koki myöskin tämmöisen rajakokemuksen sitten. Muistiko hän siitä joo, mitään? äiti oli kokenut jo joskus silloin lapsuudessa, oli jo kokenut, kun oli keuhkokuumeessa. Hän oli silloin jo matkannut kuolemaan. Sanoin, että hän nousi niin kuin portaita pitkin, oli sinne jo pääsemässä sinne. Hän näki siellä jo edesmenneitä, niin kuin Okay. näki siellä. Ja sitten hän ei päässytkään sinne. Mm. Ja taas ajateltiin, että en minä halunnut tänne takaisin. Ja mä en muista, mitä hän sanoi, mutta hän kertoi siitä aika monesti kertoi, mutta sanoi, että nämä on semmoisia asioita, että ei hänkään pysty niitä kaikille kertomaan, kun ihmiset ei ymmärrä siitä. Mm. Ja tämä on niin kuin semmoinen, mä en tiedä, että mikä ihmisillä on semmoinen, että no tuo on huuhaa tai ei tuommoista voi tapahtua. Mutta kun itse kokee, itse näkee, ja niin kuin tämäkin äitin kuolema, niin kun se ruumisauto oli siinä pitkään, niin mä tiesin siinä, kun äiti kuoli, että se tarkoitti sitten sitä, että kun se pitkään seisoi, niin äiti eli sen matkan siinä. Ja Aivan. sitten vasta. Mm, Joo, aivan. Nyt mä itsekin vasta hokasin, että sitähän se tarkoitti tietenkin se niin, pitkään seisominen siinä. Joo, niin. aivan. Se oli Joo, tosi pitkään, kun me kerkesin herätä ja nukkua, ja se edelleen oli se ruumisauto. niin, justiin. Se on jännä, ja välttämättä sitä ei tajuu siinä hetkessä, kun näet sen unen, että mitä se tarkoittaa, mutta sitten se niinku klikkaa jälkeenpäin, että no sitähän se tarkoitti. Joo, ja sitten miten ne liittyy tämä Karikasniemi ja Utsjoki niin kuin siihen äitin tapahtumaan, että kun mä olin nähnyt silloin jouluna sen unen ja sitten taas näin sen, että se Utsjoelta lähdetään niin kuin hakemaan, niin kuin isäpuoli hakemaan mummoa. No sehän oli mummo. Mm. Niin se liittyi sille, että äiti siunattiin Utsjoen kirkossa ja sitten niin kuin siirrettiin sinne Outakosken hautausmaalle tai sinne niin kuin haudattiin. Ja sitten muistotilaisuus oli Karikasniemen kappelissa ja siellä laulettiin niitä versiä, mitä mä olin jouluna
Mä Aivan. sitten vasta niin kuin tajusin. Joo, aivan. Poikkeuksellisen sillä lailla niin kuin selkeitä unia, että mulla on esimerkiksi symboliikka unissa, mitä niin kuin, että mä tiedän, että jos mun uneen ilmestyy valkoinen kakadu ja se lentää päin seinää, niin silloin mä tiedän, että joku läheisistä on lähdössä. Mulla on semmoinen, että mä en näe niin kuin varsinaisesti niin kuin, semmoisia tapahtumia tai niitä ihmisiä, ketä se niin kuin koskettaa, että sitten Joo. tommosia. Mä muistan silloin, kun Rovaniemellä asuin vielä, mä en muista vuotta tarkkaan, olisiko se ollut 2008 tai jotain sitä luokkaa. 2009, 2008 tai 2009. Mulla on yksi hyvä tuttu, hänkin oli Tampereelta ja ö, hänenkin kanssa hän auttoi minua paljon niin kuin asioissa ja yhtenä yönä mie sitten näin unta, että me kohdattiin, niin kuin, me ajoin autolla, tultiin niin kuin vastakkain jostakin portista tai tämmöistä, tultiin niin tälleen. Sitten me avattiin ikkunat, niin tämä kaveri sanoi, että me soitellaan päivällä sitten. Tai niin kuin, niin, päiväsaikaan soitellaan sitten. Ja sinne mittaan minä sain päivällä viestin hänen vaimoltaan, että hän on nukkunut pois. Hän laittoi mulle viestin. Oho, okei, joo, niin että Mm. sellainen viesti sitten. Joo, ja Joo, sittenkin me näin unta jo etukäteen, mutta mä en muista, että miten se meni, kun mun äiti vielä sanoi, että hän on se, joka lähtee sitten. No et ole nyt, et ole sinä, että se on joku muu. Mä en vaan niin kuin niin, tajunnut sitä, että... niin, on ne ihmeellisiä kyllä noin unet. Ja Ja, kyllä äiti on pitänyt sitten niin kuin rajan yli yhteyttä, vaikka kuka sanoisi mitään, niin kyllä hän mm, pitää sen yhteyden ja on tässä lähettyvillä. Että ei se sinällänsä, mulle se ei ole mitään mm. outoa siinä mielessä, että Aistitko sen äidin läsnäolon? kyllä me aistin sen ja mulla on semmoinen jännä tunne, kun mä alan ajattelemaan äitiä niin kuin sillä tavalla, että onkohan se lähettyvillä tässä, että jos olet lähettyvillä tässä, niin tee mulle jotakin. Mä tunnen aina, että se painaa tähän otsaan. Ah, ihana. Mm. No, se Joo, tulee siihen ja painaa sitten. Että tää on niin kuin, ihana. Oi että, joo. Kyllä mä uskon ihan täysin siihen, että meidän lähellä on paljonkin noita edesmenneitä ja kyllä ne varmasti niin kuin yrittää meitä niin kuin auttaa koko ajan niin kuin eteenpäin elämässä, mutta että sitten voi olla, että on tavallaan niin tiedostamaton joku ihminen, että ei, niin kuin, ja ei ensinnäkään usko näihin juttuihin ja eikä halua ottaa mitään ohjausta vastaan, vaikka sitä saisikin. joo, kyllä. Ja sillä tavalla, mun kerran kävi silleen, sittenkin on aika kauan. Olin tuolla Anoppilassa, olin ajamassa ruohoa, niin yhtäkkiä mä näin niin kuin henkimaailman kokonaan. Oli hetken Okei, auki. Siis melkoista elämää niin kuin okei. tuolla. Mitä sä näit? Minkälaista? En mä nähnyt muuta kuin silleen, että siellä oli porukka aivan mielettömästi. Se niin kuin aukesi toi, toi kolmas silmä tosta. Niin justiin, että Kävi sulla hetken, tuli, se oli vain hetken aikaa auki. joo, okei, mieletöntä. Aika Joo, hienoa. sitten mä aina tunnenkin, että siinä on jotakin. Ja sitten kun niin kuin, tavallaan, niin kuin sullekin äsken sanoin se, että kun äiti alaa miettimään, niin se paine tulee Mm, sitten siihen. mm, joo, että siellä kolmas silmä tavallaan, tuleeko se sieltä sitten kokeiltua? Ilmeisesti Niin, kyllä, joo, joo. jännä. Mutta eri asia on sitten taas semmoiset niin kuin, tavallaan kummitukset ja No mitä tämmöiset. mieltä sä oot sitten niin kuin tämmöisistä justiin tämmöisistä muista henkimaailman entiteeteistä? Tuleeko niistä sulle mitään pelkoa? No joo, jos on semmoinen oikein, en mä nyt lähde sille hakemalla hakemaan tietenkään, mutta en mun tarvitse pelätä niitäkään. Mm, joo. Mä tiedän, että he on, tietenkin onhan niitä kaiken maailman
kun on katsonut noita Aavetta tai tämmöisiä ohjelmia, niin siellähän ne niin kuin, yrittää saada yhteyttä niihin. On ihan Mm, mielenkiintoista välillä katsoa niitä. joo, kyllä se on, joo. Ja sitten jos puhutaan tavallaan jostakin vaikka välitilaan jääneistä, että ketkä ei ole mennyt sinne perille asti, vaan jäänyt siihen välitilaan, niin vaikka heitä näkyisikin, niin eihän heitä tarvitse pelätä, että heidät pitäisi vaan niin kuin saada sinne valoon, että he ei ymmärrä, että he on jääneet siihen välitilaan. Kyllä. Meillä oli edellisessä asunnossa, missä me oltiin vuokralla, niin siellä oli semmoista elämää. Okei, mitä siellä tapahtuu? Siellä tapahtui silleen, että en mekään silloin, kun me muutin tänne Ivaloon, me oltiin tytön kanssa, sitten se oli syksy pimeää se ensimmäisen vuosi oli jo niin kuin lopuillaan, mitä olin asunut täällä, niin me oltiin sitten tyttö nukku, ja ulkona oli pimeää, syyspimeää ja ihan täysin tyvenkeli, ja me makasin sängyssä, kun me kuuntelin, että ovet käy, se oli se pien rivitalo sinne, me kuuntelin, että ovet käy. Mm. Moneen kertaan kävi ovet siellä jossakin, ja mistäköhän siellä liikkuu porukkaa. Tuntuu, että siellä on porukkaa liikkeellä. Lähdin Mm. katsomaan, en niin kuin tiennyt ollenkaan. Minä kävin vinttiä katsomassa tai niin ullattua sieltä ja kävin kellaria katsomassa. Kävin katsomassa ne päätyä sen asunnot. Molemmat oli poissa, siellä oli ovet kiinni, ei ollut auki Mm. ja ulkona oli pimeää. Ja sitten me tajusin, että tuo on jotain muuta kuin ei tuo voi olla, niin kuin, Niin, ei tuulekaan eikä mitään. niin, justiin, joo. Näitä on paljonkin tämmöisiä tapauksia, että siellä Joo, ja sitten jotkut käyvät availemassa ovia tai liikuttelemassa tavaroita tai ja sitten meillä oli telkkari auki aina aamuyöstä tai silloin yöllä. Se ei ollut mitään, niin kuin, se oli satunnaisesti aina auki. Että milloin se oli aamuyöstä, milloin se oli yöllä auki. Se oli ei mitään kanavaa päällä, mutta telkkari vaan päällä. joku halusi katsoa semmoista lumisadetta sitten. Niin, mun Just. vaimo kerran meni sammuttamaan valot eteisestä ja se oli pimeä, niin sanoi, että hän törmäsi johonkin siinä, jota ei ollut Okei, siinä eteisessä. joo, joo. Sanoi, että häntä pelotti hieman siinä. Sitten me äh, yhtenä iltana mentiin nukkumaan, niin me näin sitten, kun tulee sieltä väliköstä tulee semmoinen punertava hiuksinen nainen, kävelee sitten meidän sängyn jalkopäädystä ja kääntyy siihen minun vierelle tälleen. Ja sitten me niin kuin vaimoa tälleen, mä niin kuin vilkasin sille, että katoppa kuka tuli. Niin se oli siinä hävinnyt samalla. Okei, Sitten mielenkiintoista. me kyselin sitten, että kuka tämä oli. Ne sanoi, että se on ollut joskus siellä töissä se ihminen. Se on muuttanut etelään sitten, kun se pääsi eläkkeelle. Okei, justi. Joo. Hm. Jännä juttu, että Sitten oliko hän sitten niin kuin välitilassa vai oliko hän sitten, että kun ilmeisesti sulla on kuitenkin aika hyvin nuo henkimaailman portit auki, että oliko hän sitten kuitenkin jo henkenä tai niin kuin siellä hän oli perillä. oikein lempeä ihminen, että ei ollut semmoinen, niin kuin, se ei ollut mitenkään semmoinen pelottava, se vain käveli siihen ja tuli. Ja niin kuin meidän tuollakin Anoppilassa nähnyt, mikähän vuosi se mahtoi olla, olisiko se ollut 2014, kohan se oli joulua, tai silloin joulukuussa. Mm. Niin siellä kanssa me kävin Ylläksellä ja palasin sitten sieltä reissulta takaisin ja väsytti, niin mä menin makkaamaan sinne makkariin, missä me yleensä nukutaan. Niin menin siihen makkaamaan, niin sille oli niin kuin makkoilemassa siinä väsyneenä, niin yhtäkkiä tulee sitä ovesta, kävelee sisään semmoinen harmaahiuksinen, lempeä nainen, kävelee minun jalkopäähän sinne ja mä niin kuin tajunnan virrassa alan keskustelemaan hänen kanssaan Joo. siinä tilassa. Että mä en niin kuin alkanut oikeasti puhumaan, vaan Mm. se varmaan ymmärrät, Joo, mitä joo, siis tarkoittaa niin kuin tajuttaa. telepaattinen yhteys. Niin, Joo. telepaattinen yhteys. Me ollaan niin kuin kysymään, että mitä sie, niin saman tien se niin kuin hävisi siitä.
Sitten minä aloin okei. kyselemään, että kuka tämä ihminen on. Kerroin, että minkälaiset vaatteet oli ja kerroin just, näytti kuvan mulle. Niin minä sanoin, että tuo henkilö tuli Mm. siihen huoneeseen kävellä. Ei siinä Kuka, ollut kuka mitään hän kummaa. sitten oli? Hän oli mun vaimon, niin kuin, oliko se mummo vai mummo, joku tämmöinen. Mummo se taisi olla. Okei, okei. Hm, mielenkiintoista. Joo, sulla on ilmeisesti kyllä aika hyvin nuo kanavat auki. Joo. Ja se, että mä oon nähnyt niin kuin unessa joskus, sanotaanko 30, tästä on varmaan 35 vuotta enemmänkin saattaa olla aikaa, nähnyt unessa se, että mä kiikun tunturin päälle tälle ja se on pitkä se tunturi minkä päällä me kiipeän ja se on kivinen se tie, mutta me pääsen sinne. Välillä on Mm, helpompaa, välillä on. Että tämä on tämä minun matka, minkä mä oon tehnyt tässä, niin se on ollut sitä. aivan, joo, Mm. näin se on. Ja Ja, sitten on nähnyt joskus silleen, että on mennyt niin kuin makaamaan sänkyyn, niin on tullut niin kuin semmoinen kuva, että mä oon jossakin semmoisessa, missä on kauheasti niin kuin valkoista, ihan valkoista ympärillä. Ja me on niin kuin, tavallaan itsekin siellä mukana leijun. okei. Eli tämä ei ole nyt uni, vaan tämä on niin kuin, että sä oot kokenut Ei ole semmoista. uni, vaan semmoinen, että mä oon niin kuin silmät kuitenkin pitänyt, että mä en ole ollut nukkumassa, vaan mä oon kokenut sen tavallaan niin kuin silmät kiinni. Joo, meditoitko? En. Ai että, sun täytyy alkaa meditoimaan, kun siinä se aukeaa vielä enemmän. Pääset joka ilta tämmöisiin tiloihin, kun rupeat Joo. meditoimaan. Se on kyllä, kannattaa siis kokeilla semmoisia vaikka ihan tämmöisiä ohjattuja. Mä itse kuuntelen englanniksi paljon niitä, onnistuuko, taittuuko englanti. No joo, kyllä se saattaisi mennä. Okei, semmoinen kuin, olikohan se Divine Hypnosis, joku tämmöinen, niin sieltä löytyy tosi hyviä ohjattuja meditaatioita, mitkä niin kuin ihan, että jos sulla on, sä pääset jo tavallaan tahattomastikin tuohon tilaan, niin saatika sitten, että jos sä meditoit, niin mihin kaikkeen sä pääsetkään, niin se on aika mahtavaa. Kannattaa kokeilla niitä. Siellä on tosi hyviä. Itsellä on suunnitelmissa tässä, että alkaisin tekemään semmoisia niin kuin kunnon tämmöisiä henkimaailmaan meditointeja, niin vielä toistaiseksi aikaa ei ole riittänyt, mutta Joo. Ää, Sitten tämmöinen, mikä meillä on tapahtunut vuonna, olikohan se 81, kun me oltiin äitin kanssa Hillamettässä. mm, Se oli elokuun loppu. Silloin oli aika myöhään vielä hillat siihen. Olisiko se oli 81 vai 82? 81 taisi. En muista tarkalleen, mutta jompikumpi vuosi se oli. Niin se tuli semmoinen hämärä hetki. Äiti sanoi, että mennään nuotiolle, laitetaan nuotio, keitetään kahvit ja siinä oli tyroksin palo. Että mä otan siinä sen aikaa, että se hämärä menee ja lähdetään käymään vielä suolla katsomassa hillaa. Me tehtiin niin ja siinä kun nuotio paloi, niin äiti sitten sanoi mulle, että kato mikä tuolla taivaalla on. No me sitten katsoimme, että no ei tuo kuin Kuutamo sieltä pilkistää, niin kuin ihan punainen semmoinen välillä pilvien raosta näkyy. ne, No ei tuo kuin kuuta. Mä äiti sanoa vanhana ihmisenä, joka tietää, että ei nyt ole mitään kuuta ollenkaan. Se vai, mm, no on se joku kuuta. Mä ajattelin, niin sitten äiti yhtäkkiä sanoi, katsopa mikä tuossa suon yllä on. Minäkin nousin ylös. Siinä on jängän toisessa reunassa oli kammi. Se oli sen kammin ja meidän puolessa välissä. Siinä leijui semmoinen punainen semmoinen pilvi. joo, Eli ilmeisesti sanotaanko tuntematon esine. okei, Se niin kuin lähesty meitä. Ja, joo, äkkiä sitten tulet pois. Ja saman tien kun me polkasin moottoripyörän käyntiin ja kun valot syttyi, niin se kanssa hävisi sitten. okei, Mutta säikähettiin oikein kunnolla. okei, mielenkiintoista. Jos Eli, silloin, jos silloin siinä vaiheessa olisin kokenut tämän
lumivyöryn ja tiennyt, että mitä tapahtuu, mitä elämässä Mm. tapahtuu, niin olisin oottanut sitä. Mm. En olisi lähtenyt karkuun. Niin, että olisi pelästynyt. Niin. Joo, mahtava, mahtava juttu. Mitä sulle tarkoittaa onnellisuus? Onnellisuus on sitä, kun on kaikki hyvin. Mm. Lyhyt ja ytimekäs Mm. vastaus. No Kyllä. en ala sitä sille erittelemään, että Niin. miten se on, mutta silloin Mm. ihmisillä, kun on kaikki hyvin, ei ole mitään, niin Mm. se on onnellinen. Mm. Kyllä. Mutta mulla ei vielä tuosta lumivyöryhommasta, jos mietin, että mitähän mulla jäi kertomatta semmoinen juttu, että mullahan oli niinku isäpuoli, kun toi isä oli kuollut 69 vuonna, ja Joo. tämä tapahtuma oli itse 86 vuonna, missä me olin uhrina tavallaan, ja koin nämä kaikki, niin mulla jäi sen verran kertomatta siinä, että sitten kun mä palasin tähän niin sanottuun, ö, johon en olisi halunnut palata Mm. tähän kehoon, Mm. niin mä olin, mut oli viety sit huoneeseen, sitten tulee tuo mulle puhelin ja sanotaan, jaksanko me jutella. Mä olin vielä semmoisessa tilassa, että mä en tajunnut oikein, että mitä on tapahtunut kunnolla ja mitä on ähm, sitten, sitten mä otan vastaan sen puhelun, juttelen siinä, sanoin, että isä täällä. Ja mä olin ihan ihmeissäni, että no hitto, mikä tässä nyt on? Tässä on joku kummallisuus pakko olla. Mä en oo, mä kuulen tai näen harhoja. Ja. Et nyt, tai sitten me on jotenkin mennyt sekaisin tai jotain tämmöistä. Ja juttelin hänen kanssaan ja en muista, mistä me juteltiin. Ja, ja sitten puhelu loppui. Ja mä ajattelin, että mä olin kuvitellut tämän tai jotain semmoista. Että mä Mm. oon ollut niin sekaisin, että mä oon nähnyt tämmöistä. Että ei voi olla yhteyttä tuon puoleeseen. Mutta siihen aikaan oli toi Nimikaima, joka on kanssa lähtöisin Utsjoelta, niin se oli tuolla Sodankylässä oli kilpailemassa, se oli hiihtäjäniiloksessa sanotaan sitä, Ja. niin se oli eikö tuolla Sodankylässä kilpailemassa, ja hänen isänsä oli elossa, hän oli, no joo, niin se silloin, niin vanha ihminen oli ymmärtänyt asian väärin, kun oli radiosta tämmöinen tieto, niin se oli ymmärtänyt asian väärin ja se soitti sitten mulle. Ja tämä oli asia, mikä mua painoi pitkään, että tapahtui niin kuin maaliskuussa, niin me vasta kesällä sain tietää, että se oli se isä soittanut, kun oli siihen aikaan oli Suomi-juoksi lähti Utsjoelta ja me olin mennyt sinne tapahtumaan, niin kävin siinä yhden ihmisen kanssa juttelemassa, paikallisen kanssa, jolle tämä isä oli kertonut, että hän oli erehtynyt ja soittanut sitten mulle. Niin se oli huomattava helpotus sitten siitä, että mä sain tietää tämän, että mä oonkin ihan jutellut oikean ihmisen kanssa. Niin. Mutta siis niin kun, luulitko sä siis siinä vaiheessa, että se on sun isä vai? Vai et Ö, tiennyt, että kuka siellä niin, mä luulin, tai sitten mä oon kuvitellut, tai sitten mä oon miettinyt, että mä oon ollut niin sekaisin, että mä en ole tiennyt, että mä niin kuin oon kuullut harhoja tai jotain tämmöistä, on? nähnyt ja Niin. kuvitellut harhoja. Joku siinä oli tämmöinen. Okei, joo. Niin hän oli siis luullut, että tämä on tapahtunut omalle pojalleen. Niin. Justiin, joo, aivan. Niin, että on, joku on tätä niin kuin mun äiti ja tämä hiihtäjä niin kun äiti kävi hänen hoidossa, niin sanoi, että he monta kertaa muisteli sitä, että mitä oli tapahtunut, miten oli mennyt niin kuin sekaisin sitten se Niin, puhelu siinä ja sen isän ymmärrys siinä, että tämmöinen niin, ehkä koominenkin, mutta ei niin koominen mulle niin, ainakaan. niin, ja ei varmasti ehkä siinä hetkessä. Ei Niin siinä kuin, että, hetkessä, joo. niin, että jos, oliko sun isä siis henkimaailmassa? On, joo, ja isä Ja on oliko hän kuollut. silloin jo ollut henkimaailmassa? Ja isä on kuollut 1969. Niin justiin, eli tavallaan niin kuin, että
sitten siinä olisi voinut sulla mennä sitten sekaisin, että soitetaanko sulle Niin, tuon puoleisesta. niin, Niin, niin ja mulle on kyllä niin kuin äitin kanssa ollaan soitettu silleen kuoleman jälkeen. Että niin, sekin oli silleen, että mä makasin niin kuin sängyssä ja tavallaan mulla oli silmät kiinni. joo, Mä en ollut nukkumassa, mutta en ollut hereilläkään. Mä olin tämmöisessä tilassa, niin yhtäkkiä me niin kuin soiteltiin sitten. okei, joo. Joo, kyllä. Sun pitää ehdottomasti alkaa meditoimaan. Saat joka päivä puheluja äitin kanssa. Joo. Ja niin kuin, kun mulla vaimo alkoi ottaa tätä nuorimmaista, niin mä hoksasin tämmöisen, jokuhan saattaa kuvitella, että tämä nyt on ihan höpö, mitä mä nyt kerron ja puhun tässä, niin mun äitin kunto alkoi siinä vaiheessa huononemaan. Eli hän alkoi niin kuin menemään alaspäin ja sitten kun äiti kuoli, niin mun isäpuoli, joka oli vanhan kansan ihminen, niin hän sanoi, että tiedätkö, että tämä lapsi kun syntyy, se tulee olemaan tyttö ja se on niin kuin mun äitiltä siirtynyt jotain tähän lapseen. Mm, Ja kyllä mä näen, että siinä on jotakin siirtynyt. mm, Eihän se henki ole siirtynyt kuitenkin. niin. Mm. Niin, siis kyllähän sitä niin kuin, sanotaan, että me tullaan tänne niin kuin monta kertaa ja Niin, ollaan mutta samoissa perheissä, mutta jos sulla on vielä yhteys äidin kanssa, niin silloin se ehkä voi olla tosiaan, että se äiti on siellä vieläkin, että tähän tyttöön joo, on tullut jotain vaan joo, siitä äidistä. kyllä. Ja, Ja tähän perustuu minunkin niin kuin ajatusmaailma, että kun mä pystyn, niin kuin, kun me kuitenkin kommunikoidaan niin kuin rajan yli mm, unen kautta ja näin, niin tämä on niin kuin mun mielestä semmoinen selkeä merkki, että ei ole niin kuin siirtynyt kuitenkaan, mutta jotain siinä lapsessa on sitä, mitä äitillä oli. joo, niin, kyllä. Mm. Ja kyllähän se on niin, että meidän sielun perheet, kun inkarnoidutaan tänne monta kertaa, niin se on, niitäkin, Joo, niitäkin on niin mielenkiintoisia tarinoita noista. kyllä. Ja ihan Joo, todistettaviakin jopa, että on löydetty henkilöitä, jotka oikeasti niin kuin näyttää ihan samalta ja on sellaisia niin kuin merkkejä, ettei niistä voi olla epäilystäkään. joo, mä jossakin vaiheessa luin semmoisen jutun, että oli jossakin, mä en muista missä maassa se oli tapahtunut semmoinen, että joku, oliko se poika, joka oli tapettu, Mm, niin se alkoi sitten kertomaan sitä, että hänet on siellä ja siellä tapettu. Ja mm, se kertoi yksityiskohtaisesti, että mitä oli tapahtunut. Ja kun ne selvitti, niin näin oli käynyt. Että mm, hän on niin kuin, just mm, näitä tapahtumia. Tulee todisteita niistä. kyllä, Mutta mä oon oikein tosi kiitollinen, että jaoit tämän tarinan ja otit huomioon tällaisen pienenkin tekijän. Tästä nyt lähtee niin sanotusti mun YouTube-kanava tulille. On siellä joku meditaatiovideo, mutta tarkoitus olisi saada näitä kuolemanrajakokemuksia enemmänkin. Ja nyt olit sitten ensimmäinen. Oikein suuri kiitos, että jaoit tämän tarinan. kiitoksia itsellesi, että jaksoit kuunnella. Oi kuule, ja Ja nämä on mulla, semmoisia. mulla, mulla olisi juttuja vaikka kuinka paljon kertoa, mutta niin kuin sanoin äsken, että meidän pitäisi varata siihen niin paljon aikaa. Että, Näin on kyllä, ja siis mun puolesta voidaan oikeasti ottaa uusi tämmöinen istunto ja keskustella näistä asioista, koska onhan nämä ihan oikeasti todellakin mielenkiintoisia, ja tiedän, että hyvin moni haluaa varmasti näitä kuullakin. Mutta kiitos äärettömän paljon. Mulla on sun yhteystiedot tuossa ja
laitetaan homma purkkiin niin sanotusti ja olen tosi kiitollinen. Ei sanat riitä kertomaan, miten kiitollinen olen tästä haastattelusta. Kiitoksia. Ja ihanaa kesää sinne Ivaloon. Kiitos samoin teille sinne No etelään. yes. Okei, kiitos sulle. No niin, Juu, hei moikka. hei. Moi moi.